Moikka! Moikka kaikille! Tänään mä halusin tehdä yksi semmonen smoky eye moment. Eli mä oon tekemässä niin. Mulla on mun pieni kahvi, kuppi kahvia vieressä ja musiikki soi. Se on good vibe, good vibes. Mites kaikki kuuluu? Mites sun tammikuu menee? Mulla on oikeesti paljon töitä viime aikana. Se tuntuu vähän väsyttävää, to be honest. Mutta mä tarvitsen rahaa pahasti, joten it is what it is. Tätä lookia varten mä piti sekoittua paljon aikaa niinku to blend. En tiedä, onko se oikea tapa sanoa se sekoittua. Mutta ehkä se on vähän tylsä katsottavaa, en tiedä. Mutta teen sen hyvin asteittain, koska sillä tavalla olen melkein varma, että en aio sotkea sitä. Eli that takes a lot of time. Lisään luomiväriä vähitellen, kunnes se on tarpeeksi intensiivistä. Eli mä lisään ja sekoitan ja lisään vähän ja sekoitan niin edelleen. Se oli ensimmäinen kerta, kun käytin sellaista melkein oranssia väriä tummemman sävyn ympärillä. Ja pidän siitä. Mä pidän. Mä sekoitan enemmän. Ja mä käytän mustaa lineria vesirajassa. Ja mä käyn sama lineria silmäluomen päälle lähellä ripsiä. Lisään yhä useampia kerroksia samaa sävyä. Mutta nyt käytän pienempää sivellintä. Koska sillä tavalla voin hällitä muotoa hieman enemmän. Ja make it more pigmented. Ja mä päätin käyttää vaaleanpunainen hohtava sävy silmän sisäkulmassa, mutta valitettavasti et näe sitä selvästi kamerasta. Ehkä minun olisi pitänyt valita kirkkaampi sävy luodaksesi lisää kontrastia. Mutta musta tuntuu, että se näyttää hyvältä oikeassa elämässä. Se on ok. Musta todella tuntuu, että näiden videoiden tekeminen motivoi mua parantamaan mun suomi ja olen siitä iloinen. Muuten, voitteko arvata, mikä mun äidinkieli on? Oon utelias, voitteko tunnistaa mun aksentti? Koska on selvää, etten ole suomea äidinkielenään puhuva, mutta en tiedä, onko aksentini helposti tunnistettavissa. Joo.
just a boy. Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. Iholle käytän aina samaa, vain laittaa meikkivoide ja tänään laitoin 2 kerrosta, koska halusin jotain hieman enemmän full coverage. Vaikka kuitenkin mä yleensä en käyttää paljon. Nyt mä käytän peitevoidetta, mutta en tiedä miksi laitoin mun nenän päälle. Yritin jotain, mutta en tiedä tekikö se mitään. Ja poskipunaksi käytän aina tätä yhtä poskipunaa, joka mulla on. Se on itse asiassa kermainen poskipuna Marcelli brändiltä. Harmi, että mä otan tämän meikin pois sen jälkeen, koska mä tosi tykkään silmänmeikistä, tätä silmänmeikistä. Ja tein kulmakarvat viimeiseksi, koska en todellakaan ollut varma, halusinko tehdä niitä. Huulille valitsin ensin vaalean värin, koska silmät ovat jo hyvin tummat. Mutta päätin, että haluan jotain erilaista. Ja en ole käyttänyt tumman ruskeaa huuliväriä pitkään aikaan. Eli mä päätin, että mä aion käyttää sitä. Ja no niin, se on kaikki. Kiitos kun katsoit. Bye bye!